Piispa Henrikin tarina on osa suomalaista kulttuuriperintöä. Lähes kaikki suomalaiset tietävät tarinan pyhästä Henrikistä, jonka paha lalli surmasi Köyliönjärven jäällä vuonna 1156. Täällä Turun tuomiokirkossakin piispa Henrikistä näkyy runsaasti kaikuja, mutta ainoastaan ne, jotka asiaan ovat paremmin perehtyneet, saattavat niitä täältä kirkosta löytää. Täällä Turun tuomiokirkon pääkuorissa ovat Suomen ensimmäiset freskot, jotka Ekman maalasi 1850-luvulla. Tässä ylemmällä tasolla, etelän puolella, näkyy kuuluisa kuva lähes kaikista lukion oppikirjoista siitä, kuinka piispa Henrik kastaa suomalaisia kupittaan lähteellä. Kuva on hyvin tuttu monille, mutta aika lailla täyttä soopaa. Piispa Henrik ei koskaan käynyt Turussa. Koko kaupunkia ei ollut vielä perustettu piispa Henrikin aikana. Mitä Henrikille sitten tapahtui surmatyön jälkeen? Tarina kertoo, että Henrikin kalmoa reessä vetävät härät pysähtyivät niille paikoille, missä nykyään seisoo Nousiaisten kirkko. Sille paikalle nimittäin rakennettiin ensimmäinen piispankirkko. Kuitenkin 18. kesäkuuta 1300 piispa Henrikin luut siirrettiin tänne Turkuun ja haudattiin Unikankareen kummulla sijaitsevaan uuteen tuomiokirkkoon, tähän nykyiseen katedraaliin. Samalla piispa Henrikistä, pyhästä Henrikistä, tehtiin Turun tuomiokirkon suojeluspyhimys. Arvellaan, että keskiajalla piispa Henrikin relikvaariota säilytettiin tässä suunnilleen nykyisen saarnastuolin paikkeilla. Tiedetään nimittäin, että 1400-luvulla piispa Maunu Tavast hankki Euroopasta hopeisen relikvaarion, eli pyhäinjäännöslippaan, pyhän Henrikin luille. Kuningas Gustav Vaasan toteuttama uskonpuhdistus, reformaatio, kuitenkin takavarikoi kaiken kullan ja hopean ja arvoesineet kirkoista, ja samalla tämä relikvaariokin on häipynyt sen sileän tien. Lisäksi kerrotaan, että 1700-luvulla isovihan aikana venäläiset olisivat varastaneet loput löytämänsä Henrikin luut täältä kirkosta Pietarin tsaarin kokoelmiin, mutta kerrotaan myös, että laiva, joka kuljetti näitä luita, upposi myrskyssä Suomenlahdella, joten luut ovat häipyneet historian hämärään. Tässä sakastin oven vieressä seinässä on pyhän Henrikin keskiaikainen alttari. Itse relikvaariohan oli keskiajalla kuoriaitauksen sisäpuolella, jonne ei tavallisella kansalla ollut asiaa. Muutamina vuotuisina messupyhinä relikvaariota kannettiin kulkuessa ympäri kirkkoa, mutta muina aikoina ihmisten oli tyytyminen tähän alttariin. 1920-luvulla Turun tuomiokirkossa tehtiin remontti, jonka yhteydessä sakastista löytyi umpeen muurattu komero. Komerossa oli pääkallo ja pari muuta luuta. Pääkalloa on tutkittu hiljattain ja analyysit ovat ajoittaneet sen suunnilleen 1100-luvun puoliväliin. Tutkimukset jatkuvat, mutta emme luultavasti saa koskaan tietää, kuuluiko kallo todellisuudessa piispa Henrikille vai ei. Joka tapauksessa entisaikojen ihmiset pitivät sitä niin suuressa arvossa, että piilottivat sen tuomiokirkon sakastin seinään pois vainolaisten ulottuvilta. Muutamat tutkijat ovat kyseenalaistaneet sen, oliko Henrikiä koskaan edes olemassa, hänestä kun ei ole jäänyt yhtäkään aikalaisten tekemää merkkiä historian kirjoihin. Voidaan kuitenkin sanoa, että olipa Henrik olemassa tai ei, hänet haudattiin joka tapauksessa Turun tuomiokirkkoon.